tulee. Viimeiset harjoitukset. Loput kesken jäi. Vähän niinku... Mä vedän tuon niin pituiksi. Siinä on se, että niinku, se loppuu siihen ihmeeseen. Tum. Ja sitten kato, nostat vaan kädet ylös, purkka suuhun ja rupeat polkemaan pasan. Ja sitten vaan. Sulla voisi olla rumpukapulat ihan vaan sitä varten, että voisi pyöräillä. Kyllä. Tämä on yksi sellainen ylimääräinen osuus, mikä ollaan Villen kanssa joskus hätäpäissä me keksitty. Mm. Niin, niin se tulee siitä, joo, se aivan. Niin se on niin kuin makea mahan täydellä. Niin. Liikaa viikaa. Tää ei oo ihan hauran vakavaa, ootkin mokaa. Mua saa, mua täytyy valistaa, ootkin mokaa. Se serentin tildan färdessan charme. Se serentin tildan färdessan färdediskur. Inutil le verbo parler. Tiesi itse, että näette siitä rentoutua, että vasen jalka rupesi toimimaan tänään. Se oli eilen visusti maassa, okei. Tänään meni jo. Tupla pasari. Oma tupla pasari. Jee, kaksi. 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 Niin noita vaan voisi olla kaksi. Mm. Koska kun siinä on niitä kaikkia niitä triangelia, mitä teidän tamporiin soundia. Aika melkoista settiä saa aikaan, kun toisessa on pasari, toisessa kultainen kanoa ja vitusti noita pedaaleita. Joo. Tällä meni ohi. Ja naama ilme on just tuo. Joo. Liverpool. Tää on niinku tekijämiehen ilme. Haisit sieltä tuossa? Joo, mä oon mennä. Joo. Tässä ne on tykätä. Joo. Tässä on vähän spessu. Ville, tuplamedaalimies täysin. Puolistolla täältä lähtee vielä pää alaspäin menee sen. Ai niin, rumput, koko setti lähtee. Koko setti lähtee yhtäkkiä. Mä oon nyt rumpusoolle, sit lähtee sitä pientä puolistolla täältä sellaista kahdeksikkoa. Vamos. Vamos. Toi flamenkot meillä oli vähän hakkuses tänään. Mutta kyllä mun mielestä tuli niinku tavallaan se flamenkon perusilme niinku kerrottu, että se on räp. Oli tosi hyviä ne flamenkot siinä papissa. Niin. Papissa. Joo, se oli tuossa siivessä oli. Mihin pisit sä veit yhtäkkiä sen nyt vähän lisää latinon karnivaalia? Se oli jossain aika yllättävässä kohdassa. Niin oli. Ai mikä? Valaistinus väitteen. Mm. Niin siinä sitten kun se vedettiin sitä hetkeä aikaa, että vedettiin se pompit ja sitten taas lähti sen peruspompit. No totta kai. Mutta kyllä mä tykkäsin siinäkin, että jengi tajus heti, että kun meillä on tähän nämä rutiinit, tähän syödään silloin. Nukutaan, kun se tuntuu siltä, että on tässä jo nukuttukin ja sitten mennään kävelylle. Ja mikä virteen tätä tuli. Sen ne muuten tajus niinku heti. Totta vitussa. Se niinku uppos saman tien. Mm-hmm. Yksi äijä veti sieltä oikein mies nauluttua. Kuinka piirtelä tuot? No, ei, no. Se tuli siitä kautta, kun toi soitti niskan takaa sitä maniskaa, niin Ville tuli mun luokse. Sen se teettää. Ai vittu. Toinen yrittää pitää niin kolmosta silmää ja siellä niinku takavasemmalta vittu. Tervetuloa saman tien koukulla. Tuu pois siellä. Sen se teettää. Kyllä. Vittu. Naama on punainen kuin perkele. Kyllä. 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 Kyllä.